iltaa. Nyt tultiin ajokoneeseen. Ajokoneeseen vähän sen takia, kun meillä meni kone kähköisellä pieneen päivitykseen. Niin kuin ponssestain sanotaan, että eikö se päivitys on. Menee huoltoon. Tai jotain ajoa. Niin. Meni kähköselle juu ja tuli täksi päiväksi sitten Tuomakse ajokilla. Sit vähän ettei tarvinnut kotona olla ja täällä on leppää aika lailla ja koivua ja kaikkea muuta tämmöstä vähän roskapuuta niin sanotusti. Tai no, koivu nyt varmaan mikään roskapuu on. Konekuskisilmeni, tai ajokonekuskisilmeni, se ei ole kauhean mielekästä ajettavaa, kun se on 3-metriseksi tehdään. On vähän ärsyttävä. En ole ennen videoa ottanut lepäajosta, no varmaan on paljon muustakaan videosta, mistä voisi ottaa, mutta tää leppää tuo motolla sen verran, nääkin on kaikki poikkinaisia. Sen verran haurasta puuta, että sitä on moto kanssakin piru vaihtaa ja ärsyttävä tehdä, kun palaset vaan lentelee ristirastiin. Ja täällä kun leppää on, niin se vähän meinaa myös sitä, että on pehmeetä, ettei tää nyt vielä ole minkäännäköisiä ongelmia ollut, mutta kyllä tossa nyt alkaa vähän maastovaurioit tulevaa, mutta sitten on heitetty oksia sit vaan alle. Menee jäljet ja kaikki piiloo. Paikoteletaan ihan kovaa kyllä. Ei sen puolesta ole kyllä ongelmaa. Varasto alkaa käymään vähän ahtaaksi. Sieltä saa Antti ja Kipi Kapitu hakemaan puuta. Ei Tuomaksella varastotila lopu. Vettä tulee tommosen ihanan suhjun. Koko ajan ikkunat tommosessa ärsyttävässä sumus. Mikä koko aikaa viittis tota lasipyyhkiäkään tuossa veulateessun taas. Olen vähän koittanut haiskella tähän, kun tässä on tää IPC. Noita asetuksia jonkinnäköiset ne on saanut, mutta kyllä toi, jos mä valla ajasi tällä, niin mä soittasin kyllä Mikalle, että sais tulla. Se sai siitä yksi tai siitä kymppikympistä sai silloin niin järkyttävän hienoksen nosturi. Ei tää nyt oo. On tää nyt ihan kohtalainen, mutta ei tää nyt ole ikään niin hyvä, mikä siinä kymppikympissä oli. Tietysti tälläkin, kun tottuisi ajamaan. Niin. Kyllä sais Mika silti tulla. Silti tuli kyllä säätämään. Ja me rupes siitä motosta, jos mä nyt oikein ymmärsin, niin ne pakokaasusysteemit rupes jotain herjaamaan. Huomenna olisi sitten taas. Pitäis olla työkunnos. Tumma vänkyrää tää leppää.
Olis saanut kyllä ihan suosiolla Jori ja Leena puhuta nää risut tän alle. Perskeles. Se oli varmaan niitä yksi ensimmäisiä videoita mä tein toi, tai nyt ensimmäisiä, mutta tai aika paljon mä nyt on joutunut videoita ottaa pois tuolta YouTubessa, kun niissä on aika paljon niissä ensimmäisissä musiikeissa oli musta, tai videoissa oli musiikkia, niin sieltä on tullut aika paljon noottia tietysti noista teostomaksuista tai noista jutuista. Olisit aika lailla ottanut kaikki pois, missä on musiikki, mutta siellä oli, en nyt muista mikä karjalainen aiheinen biisi se nyt oli. Se nyt oli pelkästään sen takia sen aiheinen biisi, että mulla on toi kotiseutu, tai kotiseutu, ei meikäläisen kotiseutu, mutta isovanhemmat on Karjalasta kummatkin, toinen on Hiitolasta ja toinen Kurkijoelta, vaikka Kisalmesta, kummasta ne nyt oli milloin päin. No, kuitenkin. Ja tuohon yhteen ryhmään joskus laitoi kysely, että onko paljon metsäkonekuskeista niinku paljon lähtöisiä sukulaisia Karjalasta, niin oli aika jumalaton määrä, että mä oon yhden kerran käynyt tuo mummu ja pappa kotiseutui katteleeseen. Olis kyllä hieno päästä kyllä uudestaan sinne. Tietysti ennen kuin tää korona ja koska se mahtaa siellä Venäjällä, niistä tilastoista ei tiedä juuta eikä jaata, niin voi olla, menee muutama vuosi, et heilahtaa. Mut se on kyllä aika vanha työantaja kanssa siellä käytiin kiertelees. Se oli kyllä, mitä siitä reissusta muistaa, niin oli kyllä mahtava reissu. Reissu, että jos joku tietää, ketä niitä matkoja sinne järjestelee, niin vois laittaa viestiä, että jos joskus jonkinnäköinen matka saataisiin tehtyä. Että semmonen, ei mikään linja-automatka, vaan semmonen joku, no ehkä joku pikkubussi, mutta semmonen, että ei oo minkäännäköisiä aikataulusysteemeitä. Se olisi ihan, voisi olla ihan hieno reissu. Joo, tuo nyt tuli tuossa jossain vaiheessa lomautusvaroitukset, mutta näillä näkymin ei, ainakin tämä vuosi mennään kyllä ihan, saadaan tehdä ihan ok töitä, et ei tarvin ottaa raivaussahaa autotallista käyttöä ainakaan vielä. Viikonloppuisin nyt tietysti voisi vähän käydä, ettei kroppa menisi ihan lukkoon, kun tekee vähän jotain fyysistä työtä. Pakkaa olee kroppa vähän niin kuin sitain vähän jumissa. Tässä on nyt vähän alle 6000 tuntia tässä koneessa tunteja ja nätis kunnossa tämäkin. Samanlaisessa kunnossa kuin Tero ja kassukoneet, siistis kunnossa on pysynyt. Eikä ne ole tässäkään ilmeisesti, no muistaakseni ei Tuomas no ainakaan mistään isommista vioista ole puhunut.
Ja. Kyllä tällä nyt kun on tullut nyt vähän useammin käytyä ajokoneella. Ajokoneella tässä nyt ajelee. Tätä voisi tehdä kyllä nyt. Kyllä tätä nyt äkkiä muutama kuukauden voisi tehdä taas putkeen. Ei leipää nyt tohon motohommaan, mutta ei se nyt tietysti nyt tällä hetkellä mahdollista tarvii nyt. Tempoo puuta nuri, kun nyt kun saa hakata. Ihan mielellään tätäkin ajelis. Noista sylintereistä, kun vielä sais ton ulvonna loppumaan. Jontikan kehitystyöhön jotain ideoita, että millainen ulinat saa sieltä loppumaan. Ei se nyt itse enää häiritse, kun tuo siihen tottuu. Puhelimessa, kun jonkun kanssa puhuu, ketä ajokone ajaa, niin se pitää sen päivän se meteli siellä taustalla. No, pieni ongelma sekin, ei sen puoleen. Tää on siinä mielessä ärsyttävä työmaa. Työmaa, että täältä tulee kaikki maailmanlaadut. Kaikki maailmanlaadutettua. Männyt, koivut, kuuset, lepät. Tulee lahot. Lahot vielä kuuseen ja tietysti kuidut ja tukit. Ja kaikki mahdolliset. Tulee aika paljon noita sekakuoria, mitä tulee tuotua. Tulee heiteltyä niitä, muuttaa tai ne sorvee tulee nyt tietysti vähän sieltä täältä. Tulee heiteltyä niitä sitten tähän toisella puolella. Tarvinnestään työpäivän lopuksi käy heittää sit ton kasan, ettei Tuomaksen tarvitse. Heti ensimmäisen ruvet siivoille. Pikkujoulut on todennäköisesti tältä vuoden peruutettu koronan takia. Mikä on ihan järkevä ratkaisu. Tai no ei siitä on kyllä mitään ilmoitusta tullut. Viime vuonna oltiin jo tähän aikaan Virossa. En varmaan muista viime vuoden, tai tasan vuosi sitten tähän aikaan päivästä enää yhtään mitään. Tuolla aika lailla sumus varmaan mentiin. Oli varmaan sokastui siitä Viron kulttuurinähtävyksestä, että se oli sen takia siis muisti on mennyt, ei minkään viina takia tietenkään. Eihän sitä sinne ei ole juomaa. Pois se meistä. Tuomaksi tarvii rasvattua. Tää penkki, tää ulisee tää. Meikäläisellä Tuomaksella niin vähän painoa, että tämmösiä satana pulkanaruja. Ei noin jousekkaa tuo satana kulu yhtään. Ulisee vaan menemään. Joo. Tää on tämmöstä vänkyrää juu tää leppä. Leppäpuska, joo, ja tosta vielä noin. Sitten kun otat viimeisen kerran, sieltä tulee puolen kuutio maata mukaan. Tehdä tuohon
huomenty saa nyt mennä siinä. Äskösellä kuormalla olisi tarvinnut huomat. Tuli tän perälle ja siivot tääkin kohta tästä varastosta. Enpä huomannut. Tässä ton huomaa ihan hyvin ton IPC. Se ampasee aikas tuo nopeasti toi jatkopuoli tosta. Ja nyt kun se ei ole varsinkaan tottunut taas tuo purkumoodi päälle, niin käyttäytyy ihan erilaan toi jatkopuoli. Tuohonkin äkkiä olisi voinut heittää kummallekin puolella alas puut poikittain. Tuo oli muuten sen verran tasainen tuo pohja. En nyt sen takia rupea sen enempää sitä pohjaa siihen kokoamaan. Mun on nyt pitänyt se My Day tehdä 10 kertaa, mutta mä en ole siihen perehtynyt edes. Se pitäisi niin kuin ilmeisesti koko päivä, työpäivä, koko työpäivästä niin kuin tehdä se, mutta mä en tiedä mitä mä se oikein toteuttaisin. Tarvii katto. Jeesus on tää päivä. Kyllä tää on kyllä niin turha puu. Puu tää leppää. Mä en tiedä martaako siitä tehdä missään mitään. Onkohan se vaan ihan, jos sitä vaan jossain on, niin se menee ihan täysin tuo hakkeeks, vai kun ei se, mä en tiedä, mulla ei ole ikään ollut leppää klapina, mut en tiedä millaisen se polttopuuna mahtaa. Tietysti nyt leppälastuu tehdään savustamiseen. Siitä sais muutamaksi 10 vuodeksi tästäkin kuule. Leppälastuu, vai kuis kuin saat saakeli ahkeras savustaja. Saisi joka päivä kyllä savustuspönttöä olla hönkäämässä. Ei nyt oikein luona.
se pyörii sinne. Voi Jeesus, kun mä alkaas tämmösiä. Sitten kun näet vähän tasottelet, sit nää mennään miljoonaan kappaleeseen. Sit lastuu lentää joka suuntaan. En paljon edes viitti tasotella noit päitä, kun ne tulee tuolta sermistä läpi tai sit just menee poikki tai jotain muuta vastaavaa. Se nyt olis se kuorma siinä. Vähän harvinaisemmasta kuormasta ja tota leppää nyt. Ei sitä nyt meikäläistä, tai ainakaan nyt tietysti täällä, missä nyt pyöritään nyt paljon sitä nyt on. Mutta kyllä ne yleensä on jäänyt leimikon ulkopuolelle, ettei niitä oikein paljon edes tarvii tehdä. Mutta tässä nyt oli semmoinen esiintymä, että sitä nyt paljon täältä leimikon tuli. Semmonen. Joo, mutta katsotaan, jos tällä viikolla tulee moto näppäimistä videoa. Jos se saatais sieltä kähköiseltä pikkuhiljaa pois. Jatketaan maanantaita ja tilatkaa kanavan, jos se ei ole tilattu. Pian tulee arvonta. Moro!